Häkäräinen vähän turhaakin varmistelee. Orava menee! Orava! Bresa oravan päälle siinä. Oravahan ihan sekasi siinä, minne mennä, tänne, tonne ja siihen edes takaisin. Ja sekö siellä sitten siinä katsojaakin naurattaa tuossa kohtassa. Kyllä, se tuli orava kevennys. Mitenkö oravalle mahtaa kuulua? Brisa ainakin tuo nousi ja orava on kunnossa ja sinne vaan metsän siimeksi. Älä nyt siihen jää enää.